Aika lailla odotetun kauttaan, niin valittuva ei nyt tulla loppujen yhdessä. Sähän on niin vaimaa. Se on lähtöluottelun järjestys. Ja parhaat SM-tutkijatkin tuossa alueetessa. Tosiaan Sami Kemäläinen nastakuten oli jatkuvat näytty osaamista. Hän oli aina ihan niin alkoi kohdalla. No niin, onko kellään sitten sen kummantaa ruvetaan jakamaan palkki? Eli aloitetaan 40 plus luokkaa. Ykköseksi tuli Oittisen Harri Tervakoskelta. Ja Mäkelän Jukka on Tervakoskelta kolme. Mikä on semmoinen keino? Mikä se on semmoinen Tervakoskelta? Mäkelän ei ole olla paikassa. Joo, kun mä tein näitä ilmoittautumislistoja, niin mä katsoin, että taitaa tulla vain yhden seuran visaa jäsenten väliset. Onneksi nyt tuli muualtakin porukka. No niin, sitten B-luokka. Ja Heikkilä Juha Haminan seudun moottorikelpo. Tossa sen paino. Onpa. Minua pettyy. Sä ajanut jotkut. Illonpaa. Tossa pohittiin kovasti, että onko mies ajanut. On kuulemma ajanut minitrajalle ja kaikille. Mä muistelin kanssa. Ja Tuomisen Kari Oho, Tervakosken mies ja taas. Nyt Karppakin löysi kaikkia. Ja Kallion Tomi, Hämeen moottorikerrosta kolme. Hyvä Tomi. Kuulemma ensimmäisen kerran Murtolan Esan paisi. Hyvin. Sitten seuraavaksi mennään B-nuoriin. Ja siinä Jere Karjalainen tältä Kiemusta. Hyvä Jere! Älä ja Jatkola Jarmo Jämsästä toisena. Hyvä Jämsä! Bravo! Taisi lähteä. Ne on noin pitkämatkalaiset lähtee ensiksi. Onko se Mäkelät täällä? Mäkelät lähtee. Onko Jansa porukka? Ja sitten Markus Pink, Forssat, Moottori, seuraa.
Seuraavaksi on A-luokka. Kymäläisen Sami oli ekana. Ja Mannila Sami Tervakoskelta toisena. Tervakosken pojat ja avolot. Turmen Tero kolmas, Tervakosken myöskin. Sitten on vielä tää meidän päälähtö. Ja sen voitti Himmasen Henri. Ja Haapasen Jussi Vammalasta toisena. Jussi on yhdellä vähän enemmän pistää. Samuli Makka kolmantena, Hämeen Monttari kerrottaa. Aika yllätyksellinen. No niin, kiitoksia kaikille päivän tapahtumista ja turvallista kotimatkaa. Täällä on näitä jaksokohtaisia, se on spekulaa. Olisitko sinun voinut kurkistaa? Ja vaarallisesti kyllä. Se on yllättynyt. Kiitos. Tämä on